Täällä sitä ollaan ikonisen Tavastian väkkärillä. Kertokaa, että miksi me ollaan just täällä? Me ollaan tää sen takia, että Helsingissä me ollaan koettu, että meidän musa on ollut vähän aina sellainen, että se ei ole tarkoitettu tänne. Että vähän niinku näin. Ja sitten muutama vuosi sitten me oltiin eräs toisessa paikassa Helsingissä keikalla, niin saattoi olla joku 15 ihmistä katsoa meitä. Seuraavana vuonna oli 50, sitä seuraavana vuonna 150. Ja silloin oli jo se fiilis, että tämähän on tosi hyvä. Ja tuli sellaista palautetta. Niin se oli hyvä keskiviikoksi. Joo. Niin sitten kun tuli tämä tilaisuus, että nyt me päästään niinku Tavastialle keikalle, niin se oli niin uskomaton fiilis, että nytkö se tapahtuu. Ja sitten kun se ilta vielä päättyi siihen, että tämä oli loppuun myyty, niin se aiheutti jonkun sellaisen ihan käsittämättömän tunnereaktion, että hei, mä mietin sellaista, että te olette supersuosittuja, superfanitettuja. Ja sit koska te teette sillään, no mun mielestä voisi sanoa viihteellistä musaa, niin mä mietin, että tuleeko sen takia jotenkin semmoinen olo, että kohtaatte vaikka jotain ennakkoluuloja? kyllä tulee ja on tullut, varmaan tulee jatkossakin, mutta jos ottaa huomioon meidän historia ja sitten katsoo YouTubesta musiikkivideoita, että siellä on ollut kaikennäköisiä kostyymejä päällä, niin en mä niinku ihmettele sitä, että tulee niinku sellaisia tiettyjä mielikuvia. Mutta ihana niin toi, miten sä sanoit, että viihteellistä musaa. Mun mielestä toi oli tosi hyvin määritelty, et koska meillä on niinku tarkoitus tehdä tai viihdyttää ihmisiä. Mun mielestä toi niinku kuvaa tosi paljon. Et paljon niinku meistä käytetään sitä, että huumorimusiikkia, mistä ehkä tulee sellainen fiilis, että me ei tehdä tätä tosissaan. Vähän väärä mielikuva, koska me tehdään tätä ihan järjettömän tosissaan. Meillä on aina pääasia se, että tätä on niin vaikea aina miettiä, että minkälainen se biisin täytyisi olla. Biisin tietää, että siitä tulee hyvä, kun käsikarvat nousee pystyyn. Se on semmoinen selkeä niin tuntomerkki. Mutta toi on siis semmoinen juttu, mitä tulkitsisin jotenkin teidän tekemisessä ja siitä, kun on vaikka teidän kanssa jutellut ja seurannut, todella vilpittömästi tehdään niin biisejä. Koska vois ajatella, että sit kun on bändi, joka takoo hittejä, että voi ajatella, että on tämmöinen niin toimiva NS-resepti, miten näitä biisejä tehdään, että jotenkin olisi tietenkin semmoinen, että onko tässä jotain semmoista laskelmointia taustalta, ja tiedät, semmoista, niin kuin mulla ei tule yhtään se olo niin kuin mitenkään tästä teidän jutusta. Olenko tulkinnut tämän oikein teistä? Onko toi siis se? olet todellakin toi, että se tulee niinku sydämestä. Niin... Koko niinku bändin historia on tavallaan perustunut siihen, että me ei olla hirveästi suunniteltu asioita. Ja tässä palataan taas siihen, katsoo meidän niinku koko katalogia. Meillä ei ole esimerkiksi yhtään albumia julkaistu. Niin kaikki ne biisit on tehty ja sitten ne on julkaistu. Meillä ei ole ikinä ollut siis sellaista isoa biisivarastoa, mistä me sitten mietitään porukalla oikein, että mikäs näistä nyt sitten olisi se seuraava hittisinkku. Ei vaan siis me ollaan tehty biisi ja laitettu se maailmalle. Kaikki on mennyt vaan niinku fiilispohjalta. Te teette tätä koko bändijuttua hyvin omalla tavalla, mutta koska tää on vähän ehkä silleen epätyypillistä, ainakin toistaiseksi, niin millaista palautetta te saatte? Hyvin monipuolisesti. Et totta kai saadaan pääsääntöisesti positiivista, mutta kyllä sieltä tulee myös tosi negatiivisia juttuja. Ne voi liittyä ihan musiikkiin, että osa ei niinku pidä sitten yhtään eikä jotenkin arvosta. Ja sitten on toki erikseen nämä niinku henkilökohtaiset kommentit, mitä sitten niinku tulee meitä jäseniä kohtaan ja varmaan erityisesti niinku minua, koska olen bändin ainoa naisjäsen, niin olen sillä lailla joutunut ehkä maalitauluksi jopa voisi sanoa. Mä muistan vielä, kun ensimmäinen vihakommentti tuli ja tästä on varmaan siis 5 vuotta aikaa ja mä en ollut yhtään tottunut sellaiseen, niin se kyllä meni niin syvälle. Ihan kyllä viikonloppuna sitten käsittelin sitä asiaa ja itkin paljon ja se meni aika ihoalle silleen, että mä niinku huomasin sitten jatkossa keikoilla myöskin, että se kommentti niinku alkoi niinku määrittelemään jopa minua. Ja sitä jotenkin niinku helposti alkaa katsoa itteensä ehkä sen vihaajan silmin. Se oli hirveä tunne. Ihan oikeasti se oli ihan kamala tunne mennä lavalle, koska
koska sitä jotenkin niinku pelkäsi, että kaikki ajattelee näin, vaikka kyse oli niinku yhdestä kommentista. Mutta se on niin perus, että sit se jää mieleen. joo, ja se sai jotenkin omassa päässä hirveän isot mittasuhteet, että sehän totta kai niinku laajeni, meni semmoiseksi isoksi palloksi ja möröksi siellä. Se on mun mielestä niinku ikävä, että joku ajattelee noin, koska en voisi kuvitellakaan, että mä menisin kenellekään ihmiselle sanomaan, joka tekee hänen työtään, että sä oot turha tai sun tekeminen on niinku turhaa. Että tää on mun työ. Mä teen sitä sydämelläni. Mä niinku annan ihan siis kaikkeni niinku joka kerta. Ja joka ikinen keikka, kun me mennään lavalle, niin mä oon aivan varmasti niinku täysillä ja koskaan en himmaile enkä tai ole tekemättä asioita satalasissa. En mä halua antaa sellaista valtaa sitten myöskään sellaiselle ihmiselle, että se saisi niinku mua muuttamaan jotenkin itseäni. Mutta se oli taistelu ja siitä ollaan siis menty niin paljon eteenpäin. Mä niinku huomaan itsestäni, että mä oon niinku oikeasti kasvanut ja vahvistunut. Ja, edelleenkin ne voi tuntua pahalle, mutta ne ei enää niinku saa sellaista niin isoa aikaa jotenkin mun päässä. Meidän kenenkään ei tarvitse olla täydellisiä, ei todellakaan. Jokainen on sellainen, jolla on oma tontti, jolla on omat vahvuutensa. Ja me ollaan tosi onnekkaita, että me ollaan saatu niinku vuosien aikana tai löydetty nämä henkilöt tähän. Koska yhdessä me ollaan ihan sairaan hyvä porukka. Ja jos tästä puuttuisi yksi, niin ei tämä olisi tämä. Varmasti on, varsinkin tällä hetkellä, kuten sanoitkin, että tämä on vielä uutta, niin on kysymysmerkkejä ihmisillä, että mitä tässä tapahtuu, kuka tekee ja miksi. Ja miksi kaikilla on näin hyvä meininki. Kyllä. Jotkut ei varmaan pysty ymmärtää sitä, ja sitten kun se toimii niin hyvin, mitä se toimii. Et palautetta saa antaa, ja negatiivistakin palautetta saa antaa. Kunhan se on sillä lailla rakentavaa, että se ei ole vain pelkkää vihaa ja haukkumista. Ja koska se ei ole rakentavaa palautetta, niin se on kiusaamista. Niin. Se on joo nimenomaan. Niin. Siis sen mä koen, että se on vaan siinä on pelkästään se tarkoitus, että halutaan aiheuttaa paha mieli. Mun mielestä suoraan sanottuna tyhmää tuoda esille pelkästään vihan kautta asioita. Ja Tiina on vähän sellainen vastakohta, mitä meille opetetaan koulussa, että sä oot värikäs ja äänekäs persoona ja tehdään isosti ja tehdään näyttävästi ja vaikka sitten liidilaulut tapahtuu mun ja Raipen kautta ja sitten livesoitto tapahtuu muuta kautta, mutta siltikin sä tuut ja näytät, että nyt muuten mennään, niin se on monelle suomalaiset ei ole monet valmiita. Miten sä kuvailisit sun oman roolin sit itse? No, mikä on sulle mieluisin kuvailla? Titteli. Niin, koska siis kyllä se on jollakin lailla ehkä se hype girl. Niin. Että semmoinen energian nainen. Miten sen sanoisi? Hype girl on varmaan aika hyvä. Että se kertoo sillä lailla, että se on aika monipuolinen. Että monella tavalla tuodaan iloa tanssilla, laululla. Mä otan tosi paljon yleisöä myös kontaktia. Ja mä ajattelen, että jos mä revittelen siellä täysillä vähän hölmöstikin silleen, että yleisö näkee sen, että mä en ota itteeni liian vakavasti, niin myös he voi vapautua siellä. Että he uskaltaa ehkä lähteä myös revittelemään. Se on ihan älyttömän vapauttava tunne jotenkin. Että livekeikoista nimenomaan on mun mielestä tullut aika hauskaa palautetta. Aika paljon sellaista, että jos on vaikka festarilla joku tyyppi, joka ei välttämättä aiemmin ole kauheasti tykännyt tai arvostanut, sitten tulee katsoa ja sitten on sen jälkeen katsoo pari biisiä. Ai jaa, no nyt mä tajusin mikä tää juttu on. Nyt mä oon fani. Just toi, että bändi on just joukko ihmisiä, jotka jakaa saman intohimon ja määränpää. Niin sillä ei ole mitään merkitystä, että mistä se koostuu, kunhan se jengi on vaan siinä ja ne puhaltaa yhteen hiileen. Mun mielestä kaikkien täytyisi keskittyä omaan tekemiseen, koska silloin tulee hyviä asioita elämässä vastaan, ihan varmasti. Eikö niin, että te olette Euroviisu-ihmisiä, Euroviisu-fanitusta löytyy joukostanne, näin olen teistä ymmärtänyt. Ja sit nyt te olette mukana UMK:ssa ja te olette vielä sellainen, että kun vähän joskus tuolla syksyllä tuli, että että onko Sporttien pois kenties mukana ja siitä oltiin jo silleen varovaisen innoissaan ennen julkistuksia näin. Hype on kova, te olette mega suosittuja. Millaisilla fiiliksillä te nyt ootte UMK:ssa mukana? Hassu juttu, että
me ei niinku oikeasti tiedosteta tätä asiaa, että me ollaan niinku suosittuja. Me ollaan tehty vaan sitä omaa juttua ja tehty ja sitten siinä matkalla tulee kivoja hyviä asioita vastaan. Mutta sitten jos rupeaa ajattelemaan sitä, että nyt me ollaan niinku hirveän suosittuja ja jotakin staroja, niin sitten menee kuuppa jumiin niinku heti, koska se on jotenkin vastenmielinen ajatus itselle ajatella, että me ollaan staroja. Sellainen olo jotenkin, että me otetaan niin nöyränä kaikki tällainen vastaan, että nämä ei ole meille todellakaan mitään läpihuutojuttuja, vaan nämä on isoja asioita, siis ihan oikeasti isoja asioita, mitkä merkkaa tosi paljon. Mutta silti joka ikinen kerta, kun sä meet lavalle ja näet sen ihmismeren, niin tulee sellainen niin kuin hämmennys ja semmoinen, että wow, se ei ole missään vaiheessa meille semmoinen itsestäänselvä asia. Että me ei tuudittauduta siihen, että me ollaan nyt niin kuin megasuosittuja ja meillä on semmoinen olo, että niinku me ollaan vielä hyvin alussa ja me halutaan niinku kehittyä ja mennä eteenpäin. Ja tämä UMK-homma, niin tämä oli ihan järjetön juttu, että me päästiin tähän. Siis, ja nyt kun ollaan mukana, niin kyllä me voittamaan lähdetään. Lähdetään! Meidän mielestä tämä on paras biisi ja me oltaisiin meidän mielestä parhaimpia myöskin lähteä sinne Liverpooliin, koska... Miksi? No mun mielestä me pystyttäisiin niinku toimittaa niin paljon iloa ja erilaista meininkiä, mitä ei ikinä nähty. Ja just se sydämellisyys ja aitous ja kaikki, niin mun mielestä olisi hienoa lähteä näyttämään niin kuin ulkomaille myös sellaista puolta. Että niin mä oikeasti haluaisin, että näkisin myöskin, että me voitaisiin joku päivä esiintyä kans ulkomailla, mutta sitä ei lähdetä ajamaan. Jos se aika joskus tulee, niin tulee. Jos niin ei ikinä tapahdu, niin it's fine. Mutta se on niin niitä askeleita kerrallaan. Niin, siis nimenomaan. Jotenkin, että suomalaiset olisi nyt valmiita niin kuin valitsemaan suomenkielisen biisin ja uskallettaisiin uskoa siihen, että meidän omalla kielellä voi pärjätä. Hei, kiitos ihan hirveästi Porten Boys. Kiitos Katri. Kiitos sulle tosi paljon. Oli tosi lämmin. Ja kiitos Yle ja kiitos kaikki katsojat. Kyllä. Muista katsoa UMK-finaali 25. helmikuuta ja muista myös, että sä päätät, kuka tän voittaa. Eli äänestämään. Kiitos, että sä katsoit videon.